Me ollaan Voice of Finland-bändi, tämän ensimmäisen ääni nelihenkinen versio. Ja täällä on meillä kitarassa Matti Oja, rummuissa Kalle Torniainen. Hyvää iltaa. Bassossa Timo Mynttinen, joka tämän kauden kaikki ääni vaiheen jaksot soittikin tuossa. Mä olen Lenni Taipale ja mun nimellä tämä bändi kulkee, mutta oikeasti tää on meidän kaikkien bändi. No Kalle Torniainen, miten meidän rutiini, mä haluaisin, että sä kertoisit siitä, miten me opetellaan biisi. Sanotaan, että laulaja kertoo kappaleen. Missä vaiheessa sä, sä saat tietää, mitä sä teet? Missä vaiheessa sä päätät, mitä sä teet? No siis se rutiinihan menee meille silleen, silleen niin kuin sinä tietenkin hyvin sen tiedät, että ensin, ensin päätetään biisit, laulaja päättää biisin, sitten sit tehdään lyhennys, koska ohjelmassa voi soittaa vaan, onko se puolitoista saa tässä no, vaiheessa se biisi, joo sitten se, sen aikana, kun tavallaan laulaja valmistautuu siihen biisiin, ainakin mä toimin sillä lailla, että mä siinä vaiheessa vasta kuuntelen sen biisin, teen siihen lyhennettyyn nuottiin merkinnät siitä, että mitä siinä on ja mitä, mitä on mahdollista. Ja joitain biisejä me sun kanssa tietysti käydään läpi etukäteen, jos siinä on jotain ohjelmointijuttua tai tollaista, jotka vaatii sitten niinku etukäteistyötä, mutta muuten, muuten tota, itselle käy hyvin semmoinen rutiini, että et tota, vasta siinä hetkessä sitten tutustuu biisiin ja tekee ne merkinnät ja omaksuu Mutta sulla Matti ehkä vähän erilainen taktiikka tähän, eikö joo. Kyllä, kyllä mä, mä haluan aina mennä ihan itekseni piisit läpi ennen kuin tuun paikalle. Että, että en luota itseeni noin paljon, että siinä hetkessä kiska sen menemään. Miten paljon sä, Matti, yrität tavoitella sitä alkuperäistä kitarasoundia? Mietitkö sä tollaisia asioita jo siinä vaiheessa, kun se treenaat? Ei, en mä niitä niinkään mieti, että, koska mä oon huomannut, että siinä tekee äkkiä turhaa työtä, että jos mä treenaisin ne jutut, niin ne ei todennäköisesti sitten myöskään tulisi, että mulla on lähinnä vaan semmoinen niin harmonia ja ehkä jonkunlainen rytminen aavistus, mihin se menee. Joo, ja monestihan, varsinkin tässä kun meillä on rajallinen kapasiteetti, kun on vain neljä henkeä ei sen isompia systeemejä, niin meidän pitää tehdä, tehdä, se meidän bändin kuuloseksi. Se on idea, että tuo eka blind vaihe kuulostaa kuitenkin pikkubändiltä ja sitten se isona ja pikkuhiljaa vaihe, vaihe vaiheelta. Miten sä oot tässä tuuraamassa meidän kanssa? Miltä, minkälaista tämä meidän kanssa työskentely tämmöisessä aika paineistetussa hommassa on? Se on kyllä kovaa työtä. On nämä niin kuin haastavimpia keikkoja, mitä on ollut ikinä. Että oli olin silloin eka kertaa teidän kanssa Voisessa, niin kuin, kun oli Voice Kids. Ja sitten kun harjoituspäivät oli sellaisia niin kuin 12 tuntia lähes, niin kyllä siinä niin huomasi töitä tehneensä. Ja silleen, että, että koko ajan pitää keskittyä siihen, mitä tekee siihen tilanteeseen, ja kun tulee informaatioja ja korjauksia. Niin pitää olla tarkkana. Ja silleen just, että mitä tulee tuohon biisiin tutustumiseen, niin se on varmaan sille, että mä ehkä vähän kuuntelen jotain, jotain biisejä sieltä, jossa saa infoa etukäteen. koska just niin uudempaa popmusiikkiä, niin tavallaan niin se on aina se, se tuotantoaspekti on niin tavallaan tärkeämpi. Ei joku soundi juttu sille, että niin ehkä pitää vähän tutustua kuin sitten jonkin vaikka soul-klassikkoon. Että se on niin kuin helpompi sille bändimeiningillä toteuttaa, mutta että sit jos tulee jotain uutta poppia, niin sitä pitää vähän, vähän miettiä, että mitä siinä voisi olla etukäteen, mutta ei sitten just liikaa niin kuin muurata itselleen jotain näkemystä, että sit se tapahtuu sitten kuitenkin siinä vasta, kun treeneissä laulajan kanssa kaksi kertaa mennään se biisi läpi, niin se siinä niiden kahden kerran välissä se, että mitä tässä nyt tehdään. Mm. Sitten siinä vaiheessa vasta niin kuin sementoi vähän sitä ja sitten yrittää muistaa sen kaiken sitten neljän viiden päivän päästä parhaimmillaan mutta kivaa on soittaa teidän kanssa. Niin se on tosiaan hauska tietää, tai jos ei, tai kukaan ei voi tietenkään tietää niitä rutiineja, mutta se on tavallaan kaksi treenikertaa per, per solisti. Jos ei jotain ihan katastrofaalista tapahtuu, tai jos on joku kommunikaatioerhe, että on sovittu jostain ihan erilaista versiosta, sitten saatetaan ottaa kolmas otto, jos se eka on ollut ihan jotenkin erilainen, mitä se laulee on suunnitellut, mutta niitä, ei juurikaan kyllä tapahdu. kaksi ottoa per biisi ja sillä mennään. Ja tosiaan sit se kuvaustilanne on, se on one shot, että se on lauleja tulee siihen lavalle ja sitten se mennään sen yhden kerran, mm. miten se ikinä menikään. Ja se on just niin kuin jätkät sanoi, niin se on tärkeää, se, että kun me ollaan se kaksi kertaa soitettu, sanotaan vaikka pari päivää sitten se kappale, niin että on tehnyt ne merkinnät omiin lappuihinsa, mistä sit ikinä muistaakin, että mit, millaisella saunilla, millaisella estetiikalla soitti. Et siinä, se on semmoinen yksi iso haaste siihen rutiiniin, että saa sen siihen itse tilaisuuteen soitettu vielä vähän paremmin kuin sillä viimeisellä treeniotolla. Niin tavallaan niin kuin palautettua sen, sen, sen version siitä, koska jos me harjoitellaan 110 biisiä vaikka, niin sitten se vaikka kolmas biisi, mikä on harjoiteltu, joka tulee sitten siitä neljän päivän päästä, niin se voi olla oikeasti tosi vaikea muistaa, että, että mitä hittoa siinä on tehnyt. varsinkaan se ei kovin tuttu biisi. Mutta silloin on tärkeää laittaa itselleen, vaikka olisi mikä tilanne, niin kirjoittaa niin paljon muistiin kuin mahdollista. No ja mä pahimmillaan on tehnyt silleen, että mä vaikka nauhoitan iPhoneiin omaa soittoa, jos mä aavistelen, että tämä voi olla vähän vaikea muistaa. Niin se on ainakin ollut yksi hyvä tapa kanssa. Kyllä, kuulokuva. Kuulokuva treeneistä on kans. se on itselle, itselle että pitää kuulla pätkä. Öö, miten sitten se itse kuvaustilanne, kun meillä on kuitenkin todella pitkiä päiviä, miten se voimien jakaminen, miten, miten sä nyt oot tehnyt ikuisuuden suoria lähetyksiä ja myös nauhoitettuja, niin miten sä Miten sä tommoseen päivään valmistaudut? Mitä siinä on niinku tärkeää, että se viimeinen biisi on yhtä hyvä kuin päivä ensimmäinen? Se on ehkä kaikista, kaikista vaikeinta tässä, tässä jutussa, just se, se voimien jakaminen, koska ö, monesti on esimerkiksi semmoiset tilanteita, että aamupäivällä treenataan artistin kanssa sitä biisiä tai joitain biisejä, ja sitten ihan muut biisit nauhoitetaan illalla. Mutta kuitenkin sun pitää joka ikäiset tyypillä, joka tulee niin kuin nuori artisti ei välttämättä ole koskaan soittanut bändin tai on soittanut bändin kaikille pitää antaa sama, sama, panos, että sä oot läsnä ja hyvällä meiningillä, ja tietenkin hyvin yritetään, yritetään olla niin kannustavia kuin mahdollista, koska me halutaan tietenkin tehdä hyvää, hyvää telkkaria ja hyviä, hyviä biisejä, hyviä vetoja, niin sitten se, on tosi vaikeaa se voimien jakaminen, mutta sitten hyvä ravinto, hyvät rutiinit, tietenkin sitten se, että niitä on tehnyt paljon, niin, se ei tule yllätyksenä myöskään. Se, tai sitten ei, niinku, ei, enää pelästy sitä vaikka, että fitsi, että on, nyt alkaa olla muuta aika puhki. Että nyt pari kuppia espressoa ja antaa, koska hetkellä sitten voi tulla vähän semmoinen uupumushetki, mutta sitten vaan tietää, että kyllä tämä tästä niinku, tsemppaa, niin tsemppaa, se menee ohi. ihan ekoi suoria lähetyksiä, kun tein, ja, ja suorat lähetykset kanssa usein semmoiset, että samana päivänä treenataan pitkästi, ja sitten mennään vaikka yhdeksältä aamulla harjoittelemaan, ja seitsemältä on sitten lähetys, mikä tarkoittaa kymmenen tunnin työpäivää siihen alle, kun sun olla parhaimmillaan, niin silloin mä muistin, että mä olin ihan puhki, jos on se, kuten maassa, kun niin fiiliksissä paiskunut menemään heti aamu ysistä, että, että se oli vähän semmoinen. Mutta noista aina oppii, että Kyllä. tommosia rutiineja ei, ei, saa mitenkään muuten kuin oppimalla ja yrittää vähän säännöstellä ja breikit pitää breikkinä ja silloin kun on hetki aikaa, niin somettaa tai tekee mitä huvittaa. Niin. Joo, sitä mä oon sanonut bändille useinkin noissa suorissa ja sit kun on ollut välillä vähän jousia, meillä oli yhdellä kaudella, kuten muistat, oli Vantaa viihdeorkesterin kokoonpano mukana, niin niillekin mä sanoin, että teidän ei tarvi olla läsnä, kun te istutte siinä ja kun ollaan harjoituksissa, vaan mä pidän huolen siitä, että mä sanon sitten, kun seuraavaksi soitetaan, Et jos jokainen soittaja on koko ajan, mitä nyt tapahtuu, mitä nyt tapahtuu, niin sekin kuluttaa sitä energiaa ihan turhaa. Että siinä itse mulla on, mulla on, aika paljon energiaa tuommoisen suorapäivänä ja mä oon tottunut suhaamaan, niin mä tykkään siitä, että mä sitten tiedän, mitä tapahtuu. Mutta se on tärkeää, että siellä tosiaan saa olla sillä kännykällä ihan niin paljon kuin huvittaa ja ja tehdä ihan mitä huvittaa, kunhan sitten soi, kun soi. Niin just kun siellä on tosi paljon sitä venailua aina. Niin. Että sehän siinä tuommoisessa päivissä on, että siellä, siellä, on sitä luppuaikaa. Tavallaan se on läsnä koko ajan, mutta luppuaikaa on kuitenkin paljon. Että aina kun vaihdetaan kamerakulmia mitä tahansa tapahtuu, se kestää aina, aina kymmenen, saa ainakin. Joku pienikin muutos, mikä tehdään valotilanteeseen tai valoja säädetään tai hitto tuolla toi tai noin. Että siinä, vaan tulee, niitä taukoja on tosi paljon siellä, semmoisia pikkutaukoja, että niistä pitää vaan ottaa just ilo irti. Kyllä, se näin on. Mutta onhan tämä maailman paras duuni, vai mitä? Ihan heittämällä. Onhan tämä maailman paras duuni, vai mitä? Kyllä, mä voisin näin melkein sanoa. Onhan tämä maailman paras duuni, vai mitä? <coughs> Joo, kyllä. Tämä on maailman paras duuni. Kiitos.